Ja näin miehet matkaan. Vainiossa seuraavalta taisi rauta 3, Huppunen 4. lähtevät ehkä koviten tässä matkaan. Eli Lahtisportin ja Kokemäen Kolaväen miehet. Ja sisällä Kimmo Vainio, Lahtisport 35+, vetää komeasti takasuoraan. Ja täällä tilastoaika 58.65. Tullaan puoleen matkaan. Kimmo Vainio vie joukkoa ja siinä Huppunen edelleen on mukavasti tuntumassa. Tuleeko tuolta ulkorataa? Koskeni myöskin hyvin. Kyllä vain. Vainio, Huppunen kääntävät loppusuoralle, mutta sieltä Kai Koskinen nousee ulkoradalta haastamaan. Taitaa olla niin, että hän on jotain voimansa oikein ja tulee mestaruuteen. Kai Koskinen kuntomiekat ottaa mestaruuden. Ja tiukka otatus nopeasti, mutta Vainio vie sen Huppunen bronssille ja sitten radalta 6 Hilberi 4. Ja päästäänkään alle 1.02 näissä kekkereissä ja tässä sarjassa, sitä me tässä seuraamme, mutta kovaa siellä mennään. Päivässä Oulissa taitaa olla niin, että siellä on nimenomaan Tapani Nippala, joka menee tätä kovaa vauhtia. Onko niin, että joo, kyllä siellä kusuuksia näyttää olevan. Punaisessa päivässä siellä Järvi painaa menemään, erittäin hyvää vauhtia. Mahtaako olla? Olisiko kylmä? Niin, vai kylmää Lahtisportin punaisessa saattaa muuten olla. Eli rataa 6 sieltä taitaa tulla koviten. Kyllä. Se oli se Niskanen, joka sotki minua tässä tähän näköjään. Niskanen tulee rataa 8. Kylmä rataa 6. Lahtisport 35+. Kyllä hän tulee. Tässähän mennään ryökällä lähellä minuuttia. Eli onko vähän allekin? Joten Niskanen ottaa nopeamman pronssia tulee. Kylmä puro otti tulee.